Löi kahvi. Tuntuukohan se niin ikävältä, jos se kiemurtelee, että se on pakko aina päästä irti tuusta. No mitä? Oliko se hankala? Sen takia se kurnutti niin hirveästi, kun se tuli tuohon. Millä se on tuolta asti se saa turvaa? Ei se nyt saa sitä pitkää aikaa vietyä. Sillä on ollut pitkä matka madonkaan. Maailman paras lely. Mikä sulla on? Mikä sulla on? Mikä sulla on? Mato. Missä se on sitten? Apua! Sillä on nyt mato jossain. Tossa se roikkuu, näetkö sä? Noi se meni sohvan alle. Voi, sulla roikkuu mato. Nyt se putos. Sä oot ihan pöyhkö. Pitääkö mamman ottaa se mato? Joo, mun matoleikit loppu tehdä.